Me ollaan täällä Superissa Eija Kemppaisen kanssa keskustelemassa kuntekosta ja sisäilmaongelmista. Sisäilmaongelmat, erityisesti kosteus- ja homevaurioiden aiheuttamat oireet ja sairaudet ovat yleisiä kunta-alan työpaikoilla, erityisesti sote-alan työpaikoilla. Niin kuin totesit, niin tutkimustenkin mukaan hoitajien työpalkalla sairastellaan selvästi muuta väestöä enemmän. Tähän pitäisi varmaan reagoida. Sisäilmaongelmat voivat johtua hyvin monista eri seikoista, muun muassa ilmanvaihdon häiriöistä ja kosteus- ja homevaurioista rakenteissa. Työnantajat tarvitsevatkin tietoa ja rohkeutta, jotta he osaisivat toimia siten, että saataisiin terveyttä heikentävät haitat pois. Ja siksi me haastamme kaikki työnantajat ja työntekijät sisäilmatalkoisiin. Tulkaa siis yhdessä kehittämään toimintatapoja rakennusten sisäilmaongelmien ratkaisemiseksi ja ennaltaehkäisevän ratkaisujen löytämiseksi. Se on satojen miljoonien eurojen säästö. Hyvin voiva työntekijä jaksaa eläkeikään paremmin. Ja pakko sanoa lopussa, se säästö koituu teidän kukkaroon.